Calgaryn olympiakisojen hopeamitali toi ylimääräisiä suorituspaineita Suomelle. Hyvin joukkuemme kuitenkin urakasta selviytyi. Ammattilaisemme Jari Kurri ja Esa Tikkanenä nousivat yhdessä maalivahti Jukka Tammen kanssa joukkueen tukipilareiksi. Vaikka niin sanotuille suurille hävittiin, ainoastaan Ruotsia vastaan huonolla pelillä, pystyi joukkue alemman loppusarjan pelit voittamaan. Voitto USA:sta toi Suomelle kisoissa viidennen tilan, edellä olivat Neuvostoliitto, Kanada, Tsekkoslovakia ja Ruotsi.